Hello, I'm so exciting. I'm so exciting. Excited. Niin just. Mä en tiedä, onko sitä... Hyi helvetti. Ei jatkoa. Siis Lidlin pakastealtaasta valmis hedelmäpussi smoothieta, mihin lisät vain mehua ja heität blenderiin. Ei ole hyvä. Maistuu pahalta. Mä en tiedä, olisiko ne hedelmät pitänyt sulattaa, koska mä laitoin ne jäisinä, joten tänne jäi vähän semmosia klönttejä. Mut joo, siis mä näytän ihan sille, kun mä olisin ryypännyt viikon. Vaikka oikeasti olin ulkona vain eilen. Kuvaaks tää ees? No kyllähän se kuvaa. Ja heti kutsuu velvollisuudet. Nyt pitää mennä kyllä. Kyllä ei ole nyt kukaan kastellut kukkaa moneen päivään. Ihan näyttää ruskealta jo tuolta reunasta. No mistä mä nyt saan vettä täältä? Siis mä oon ehkä niinku maailman huonoin kukkihoitaja. Siis mä en ymmärrä, miksi mä en saa niitä kasvamaan. Siis toikin oli kuoleman partaalla, nyt se on saatu elvytettyä. Mä haluaisin semmoset ihanat tuuheet huonekasvit. Miksi mulla ei ole sellaisia? Siis mä oon nyt muutenkin yrittänyt aloittaa tämmöstä puutarhaharrastusta. Et jos, tiedätkö, jos haluatte käyttää 8 euroa huonosta, niin ostakaa Kiinakaupasta puutarhasakset. Tosi huonot. Siis ihan... Noni, ja nyt lähtee osia irti. Siis ihan tosi huonot, koska nämä on tälleen vääntynyt jo täältä. En mä tiedä näkyykö ne, mutta sit nämähän myöskin ihan tylsät. Kun meillä on siis tuolla persikkapuu. Ai niin, lasit päähän takas. Ikävä kun näitä takaa. Vaikka mä inhoon sitä, että kun ihminen puhuu toiselle ihmiselle, kun sillä on aurinkolasit päässä, koska sitten niin kun näet sen toisen silmiä. Se on jotenkin sellaista, kun ei tiedä mihin se kattoo, niin tiedät sä, että... Sä luulet, että se puhuu sulle ja sit sun takana onkin joku ihminen. Vähän niinku joku moikkaa sulle ja sit siellä takana on joku toinen ihminen, kenelle se oikeesti moikkaa. Tietenkin kuin awkward se fiilis on. Niin se on ehkä jos toisella aurinkolla, niin se on melkein sama asia. Mä nyt korjaan näitä vähän sen. Mut siis nää, ai niin, lasit takas pää. Siis nää on kyllä, nää oli hyvät. Nää oli tosi hyvät ostokset sitten. Maksoi 1,95 €. Kuukauden suosikit. Uudet puutarhahanskat. Ei ole paljon käytetty kyllä, ei ole kauhean likaset vielä, mutta ottakaa vaan. Kyllä ne on kohta. Aletaan kaivelee. Mä nyt koitan juo tämän mun pahanmakuisen mehun. Oikeesti saattaa myös ehkä johtua siitä, koska ei ollut mehua tarpeeksi. Mä laitoin tämmöisenä vettä sekaan. Tää voi olla vähän tämmöstä laimeeta. Hedelmät on terveellisiä ja muuta, niin pitää syödä. Varsinkin jos on ollut edellisen päivän ulkona. Siis kuka menee oikeesti ryypiskelemään, jos sun pitää seuraavana aamuna? Varsinkin, että sä lähdet ryyppäämään silleen, niin kuin, ei mitään rajoja, että ei minulla ole kiire mihinkään kotiin. Ja voin ihan hyvin olla myöhään, koska menen vasta 12 töihin. No silloin 12 ei ihan tuntunut silleen, että se oli oikeesti ihan tosi huono idea. Se oli tosi huono idea. Ja mä oon niinku kaduttanut koko aamu sitten, kun mulla oli vaan paha olo ja kiva olla töissä. On kuuma keittiössä ja... Jos muistatte sen mun edellisen darravideon... Sanoinkohan mä sinne tälleen vai kuvitteleks mä nyt vaan? Saatan muistaa väärin. Tai mä oon jossain Instastorissa sanonut tälleen. No en kyllä nyt yhtään muista, mut... Missä, mut oon joskus sanonut tän ja sanon nyt tän sit uudestaan, että se on ihan hyvä välillä niinku voida huonosti. Niin, on välillä ihan hyvä voida huonosti. Ja tehdä huonoja päätöksiä, kun sitten osaa taas arvostaa sitä hyvää normaalia elämää ja kuin mukavalta se tuntuu, kun ei satu mihinkään, ei sulla paha olo, ruoka maistuu. Niin. Et kyllä nyt koitetaan nyt löytää kaikessa kaikkea positiivista. Elämässä pitää olla positiivinen. Mutta mä en tiedä, mä kohti joku... En tiedä. Mulla on nyt hirveä positiivinen. Siis meillä on semmosia pieniä muurahaisia täällä, sellaisia niinku kusiaisia. Niin ne kiipeilee jalkoja pitkin tuolta ja... Puree todella ikävästi, kutiaa ihan sikan. Mä en tiedä, pitääkö mun tuota kaktustakin kastella? Pitääks kaktuksia kastella? Täällä on ollut tosi kuuma. Se on tähän tämmöiseltä keltaiselta, mutta kaktukset viihtyy kyllä silleen kuivassa. Mä en oikein tiedä kaktuksista yhtään, ne on todella tylsiä kasveja mun mielestä, koska... Ne on sellaisia niinku, että ei siinä oikein oo mitään. Se kasvaa niin hitaasti ja silleen.
siis meillä on kyllä semmoinen yksi jättikaktus tuolla, se on ihan ok. Se on siis semmoinen niin kuin näin korkea. Se on ihan fine. Nokikku katoisi kyllä varmaan kasteltava. Ai kauheeta. Siis tääkin nyt tää alkaa särkeä mun päätä myöskin. Mä en ymmärrä, että jos mulla on aurinkolasit, niin onks mulla sama ongelma, että mulla painuu tänne päähän monttu. Siis onks mun pää niin pehmeä? Onks mulla niin pehmeä pää, että tänne tulee semmoset pienet montut? Ja sit pitää vähän säädellä tätä kohtaa, mihin laittaa. Ja samoin mulla hirveen herkästi tulee painaamat niinku muutakin ihoja tolleen. Onks ihan fine. Ja yksi asia, mikä pitäisi hommata, nyt tuli noista puutarhasaksista ihan yhtäkkiä mieleen, että kameran jalusta. Siis mä kävin Sergion kanssa vähän metsäretkellä yksi päivä, koska siis musta on ihana käydä luonnossa liikkumassa. Espanjan luonto on vähän kuivaa verrattuna Suomen luontoon, mutta se on omanlaista ja tuolla on ihan mukava liikkua tuolla luonnossa, niin kuivassa maastossa, kivikkoisessa, heinikossa. Otin kameran mukaan, että mä kuvailen sieltä kaikkea ihania luontovideoita, kun ollaan siellä sitten viettämässä mukavaa aikaa. No ei se nyt ollut yhtään mukavaa, kun mä oon tosi huono kuvaamaan. Se kuva tärisee ihan sairaasti ja sit se on semmoista heiluvaa ja tosi ärsyttävää. Ja sit kun mä oon niin laiska, niin mä en jaksa editoida, niin mä tämmösin kameran jalustan. Olisi paljon helpompi kuvaa tätäkin videoa, että ei niinku tarvis käyttää kattilaa kameran jalustana. Missä kohtaa tän tuli? En tiedä. Se on nyt siinä kohtaa sitten. No niin. Stay. Että niin. Niin. Kuulkaas. Siis no niin. Siis tämä on tarhapavun salko. Siis salko, ei palko, vaan salko. Ja sit niinku ihmiset on laittanut lippu salkoa. Niin tänne vai? Ja sulta pitää ottaa lippu. En tiedä. Sitä siis sit vaan mieti eilen, kun googletteli tätä, että mitä näistä voisi tehdä. Oli halpoja, ostin paljon. Nää on ihan hyviä, kun keittää ja näitä ei oikein saa syö raakan. Ne on vähän sellaisia myrkyllisiä tai jotain. Ja maistuukin aika pahalle. Mä oon nyt yrittänyt opiskella sitä espanjaa aika huonoin tuloksin, koska on nyt viime aikoina ollut hyvinkin laiska. Käyttänyt aikani kaikkeen muuhun typerää. Olen kyllä käynyt salilla, että siitä on ihan ylpeä, että kattokaa näettekö kasvavan haban. Ai niin, lasit piti pitää päässä. Näyttää paremmalta mukamas. Mitä mä olin selittämässä? Niistä espanjan opiskelijoita. Sitten kun espanja on tosi lähellä englannin kieltä, ja sitten on niin kuin jotain tietynlaisia sanoja, mitkä sä pystyt päättelemään niin kuin englannin kielestä, että mitä ne vois olla espanjaksi. Ja sitten on esimerkiksi sellaisia sanoja, jotka on aika sellaisia, että ne on melkein joka maassa sama. Esimerkiksi krokotiili on krokotiili suomeksi. Crocodile in English. Ja espanjaksi se on kokodrill. Kokodrill. Siis mä ajattelin, että se olisi ollut joku krokodilos. Krokodil. Niin. No joku sellainen sana. Ei ole se koko. Kokodrill. Mun mielestä se on vähän kummallista. Espanjassa on muutenkin vähän outoja välillä jotkut. Ja sit se, että mä en voi kääntää sanaa jaksaa, verbiä jaksaa, että mä en jaksa. Koska jaksaminen, siis se ei ole niinku, että I don't want. Se on ehkä niinku, että I'm too lazy now to do that. Mut sit sekin on vähän silleen, että ei se ole niinku sellaista laiskuutta, että jos sä et vaan niinku jaksa, niin et sä välttämättä ole laiska, että sä et vaan jaksa. Et miten te niinku sit käännätte muillekin, että en jaksa? En kyllä yhtään tiedä sitten. Sitten niin, lähdetään hommiin. Olisikin aina alkaa tukkaa. Siis ton meidän, jos joku soittaa ton meidän vuokraävännä ovisummeria, niin se kuuluu meillä täällä alakerrassa. Meillä on tossa puhelin, että me voitais periaatteessa vastata siihen, jos me haluttais. Myö voitais vastata. Mä leikkaan tää papua. Krokotiili. Se on vähän semmonen niinku, mikä helvetti? Krokotiili. Niin jotain tiiliä erilaisia. Että tänään meillä on täällä mökkeröt ja paskahussit ohjelmassa. Sitten tämmönen remonttikohde, jossa on sitten koko lattia laitettu krokotiilillä. Nämä krokotiilet ovat marokkolaista designia.
Kun mä en tiedä, mulla on välillä tosi vaikea keskittyä asioihin ja mä oon tosi huono, siis sen takia miksi mä vihaan siivoamista on se, että mä oon tosi huono keskittymään siihen itse asiaan, että mä lähden aina, mä aloitan ja sit mä lähden aina tekemään jotain muuta. Että se on tosi poukkoilevaa. Sit mä oon silleen, että ai niin. Ja esimerkiksi, no Suomessa varsinkin, tää on tapahtunut useita kertoja. Et siis mä alan siivoamaan, sit mä oon silleen, että ai, no mä aloitan tuolta nurkasta, että noin lehet ja paperit ja bla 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 käy läpi. Sit mä näytän, että ai täällä on vanhoja jotain, tämmösiä kivoja lehtiä, sit mä käyn lukemaan niitä lehtiä. Sit mä sanon, että on vähän nälkä, että ei tässä nyt voi nälkäisen siivota, met syömään, käyt laittaa ruokasta. No täällä on tiskiä, tiskaat vähän siinä ja käyt keittää kahvia ja sit muistat jonkun toisen jutun ja meet käymään koneella ja sit sen jälkeen unohdat sen koko sun alkuperäisen siivousidean ja lähet ulos. Ja sit meet viettää kavereitten kanssa aikaa. Sit tuut illalla kotiin ja katsot silleen, ai niin, täällä jäi tää siivoaminen keske. No, mä teen tän vaikka huomenna ja sit työntää kaikki tavarat silleen nurkkaan. Sit on taas semmonen epäjärjestö. Nyt heitetään niinku hanskat tiskiin. Se oli kyllä yksi hanska, laitetaan molemmat hanskat tiskiin. Mulla on tullut näköjä verta jalasta. Varmaan kun mä raavin niin paljon. Ne on ne muurahaiset täällä. Et kun se unohtuu asiat ja en jaksa aina keskittyä, mutta se on... Mun pitäisi vähän opetella siihen. Kun ei nyt tarvinnut tässä pitkään oikein keskittyä mihinkään ja muuta. Ja sitten esimerkiksi puhelimen tuijottelu ja ruutuaika ja tollanen, niin se pilaa ihmisten keskittymisen. Et kauan kun tuijottelee tätä palikkaa, niin ei kyllä jaksa tehdä mitään. Ja nyt mulla alkaa olla vähän kiire, mun pitäisi lähteä kaverin käymään koiralenkillä sen koirien kanssa. Tää on nyt eri kaveri kuin se, kenen koiria mä olin vahtimassa. Ja mä en enää ikinä vahi kenenkään koiria, se oli ihan kauheeta. Se toinen koira pissi joka yö tyyli lattialle. No joka yö pissi, en valehtele yhtään kuule. Kuule, ihan kun mä puhuisin jollekin. Joo. Mitä vielä vähän ladata nimittäin puhelinta ja ok, mulla on 10 minuuttia aikaa ladata puhelinta. 12% akku. Tämmöistä vähän erilaista videota ilman minkäännäköistä suunnitelmaa, ajatusta eikä mitään. Laitan kameran päälle ja tää on nyt tässä. Haluaisin näyttää teille smoothien ja näköjään tähän mun rumaa naamaa. Eipä mitään. Heippa!